Jaha, tien päällä taas. On menossa Kuopioon nyt, minä käyn tuossa Motonetissä pössön, otan tuota huolto-osat ja jos tänään saisin viiattiin sen käsjarruosaan. Mutta näin heti kärkeen, niin tuota eilen käyn Sastamallasta niin pyörähti pariskunta kahtomassa vanhaa Metsäman setään, niin tuota toivot tuomisia, niin kiitoksia vielä sinne Sastamallaan ja sinne päin ja olivat lomareissulla ajelemassa, niin kiitoksia vaan vielä viimeisestä. Ja tosiaankin Kuopioon on manössä ja mitäs tässä muuta, eihän tässä mitään. Katsotaan nyt, mä otan nuo jakoremmi ja sitten tuon öljyjä ja suodattimen tuohon pössön, jos löytyy. Ja sitten jos on se viietin ne käsjarruosaan. Katsotaan nyt, että saanko minä ne vai enkö minä saa. Mutta näemme sitten vähän ilmalla. Tai näemme sitten jos meikin. No niin, semmoinen. Jatketaan matkaa. Litli ja Motonet on sein. Sain nuo jakohihna ja öljyä ja öljyn suodattimen niin Motonetista tuohon pössön. Katsotaan, milloin kerkii niitä laittaa. Nyt minä lähden tuonne piilteen. Ollaan piilteemassa sitten nyt Perkele. Minä lähten. Ei oo IKHlle. Vielä katso siltä vähän juttuja ja sitten paukuttamaan. Paukutushomma. Porukku on liikenteessä aika paljon. Kaupungissa. In the city tonight. Metsäman on in the city tonight. Kuopiossa käy niin meikäläisille ihan kuin kävis ulkomailla. Perkele, kun semmonen mehtämötikkä on. Omalla tontilla viihtyvä erakoitunut paska. Saatana. Erakoitunut paska on nyt. Tulee nyt tulee hyvä immeni sieltä. 4 km/h tuli. Pääsisin pois tieltä. Niin. Erakoitunut paska on, niin siellä on Komatsun kaivuri. Erakoitunut paska on, niin. Ketä kiinnostaa mikki? Minua ei ole oikein mikki. Hirveä matkustusintoinen milloinkaan ollut kiinnostunut yhtään, eikä nykyään kiinnostaa vielä vähemmän. Kaupungissakin asian perästä käy, niin siinä on ihan tarpeeksi perki. Arhon pukilla sen löytyy sen onnen sitten. Arhon pukilta löydän onneni minä. Onneni, onni ja autu se etenkin ja Taavetin kanssa. Ja Viieti ja Massikankin, erakoitunut paska, mehtäläinen. Erakoitunut paska on niin. Minä olen erakoitunut paska. Joo. Nyt ollaan sitten täällä IKHlle. Nyt tän IKHlle. Katsotaan, miten on täällä IKHlla. IKHlla ja puu iloki on sinne entä ja nyt mennä. Ei oo. No näissä liikkeissä kun mennä sillä mennä katellessa, niin välleen 2 tuntia mennä. Very long hours. Pas vaikka tuonne. IKH. Jaha. Täällä ollaan. Joo, tuossa on IKH. Auto lähtee, eipäs kuvata sitä.
joutuvat julkisuuden valokeilaan muuten. Ja... tosiaankin tuo siinä on IK. Eikö oo? Joo, siinä on. Eikö oo IK? Ei oo kamera rikki. Kamera hurjii helvetti. Joo, pitää lähteä käydä sisällä. Hyvä homma. Jaha, nyt on sitten viitin jarrulevy on tuota kyyjissä. Just läksin tuosta LH-osalta. Tää nyt lähtee vielä pihaan. Onkin tämmönen viimeinen reissu tuota ennen loman loppua niin kaupungissa. Koskaan enää ei kaupungissa. Tai sitä ei, no periaatteessa se on tuossa, periaatteessa se iltavuorossa on, niin kerkii aamusella käydä kaupungissa, mutta ei tota, eipä tää nyt sillä tavalla esiin jo hirveesti aina olekaan. Vapa pattessa nyt. Metrapikki kertoi, että on onnettomuuksia, on valtavat ihmismaiset kuolevat perkele, Metrapikki kertoi. Kas on koiria tuossa. Siellä on kesko, on uusia raktoria, on tupla jäät. Pitäis käydä siellä jäähallissa, niin käydä luistelu. Näytte minun mallia vähän, miten luistellaan, saatana. No hieno, onkohan joku keikkapussi taas olla joku. Bändi on menossa rundille, kun rundi on menossa bändille, sen näköinen linja-auto. Asto, keikkamuusikko elämäkki, se on tota, pitää käydä keikoilla, kun on keikkamuusikko. Tulee nyt hyvä immenen sieltä, että tullaan aina 4 kilometriä tunnissa aina, niin ei varmasti. Jaha. Joo, tosiaankin nyt ollaan sitten menossa pihahommiin pörhänä. Alahovin viinitila. Viinitila Valkon Crest oli aikoinaan semmonen televisio-ohjelma. Minä taisin katsoa sitä. Siinä oli tuota, ne taistelivat semmoset suvut. Se on vähän niinku tuo Dallas. Dallasiakin tuli aikoinaan katsottu, vaan aika tiiviit. Muista kun se on aina perjantai-iltaisin, niin se on perjantai-illan huippukohta, kun katsoo tällaisia aina you are youingia aina, että miten se touhaa. Se on niitä aikoja. Se on J.R. Youingin tuota esittäjäkin Larry Hagmanhan on jo useita vuosia ollut paukassa. Ja nyt taisi kuolla se, muistaakseni niin tämä, joka sitä Kevin Barnessia esitti, tämä, mikä se nyt oli. Äsken on just mielessä, oli semmonen pienmies. Niin tota se kuuli kansa. Mikä? Enpä nyt muista mikään se on. Larry Hagman ja sitten tämä, äsken just muistin sen nimen, mutta joka tapauksessa niin se on, se kuuli kansa se. Kevin Barnessia, ei siellä tavallaan niinku J.R. Ewingin arkkivihollinen oli J.R. Ewingin. J.R. Ewing, se oli sitten katkeria sitä öljystä, kun tappelivat aina. Öljyvää porasivat porakonnella ja tuota. Sitten siitä tappelivat, että pumpu kuiski siellä. Ja hävisi mielestä se Kevin Barnessin esiintyjä. Yhtään muista mikä se oli. Ei se ollut Malcolm Javan Warner, se oli se musta mies, oli se. Ken Kerseval esitti sitä Barnessia, Ken Kerseval kuoli kansan nyt tässä ihan hiljattain.
Että näin se männö, no pannaanpas vähän pienemmälle tehoja. Niin. Tosiaankin nyt kävin tuossa monessa liikkeessä tuli käytyvä. Ensin Motonetissä, sitten Piilteemassa, sitten IKHlla. Sitten tuossa Kitymarketissa ja nyt vielä LH-osalla. Kahto nyt, jos otan vielä tuosta Toivallasta Penso, niin on monessa liikkeessä on käyty. Nyt on kierretty muojimmoa monessa liikkeessä. Ja nyt ollaan tässä isolla sillalla. Silta yli synkän virran, eli jännevirran uudella sillalla. On tämä hirveä kapisto. Tuosta jos perhää tuohon aina. En kuvu, ei kamerakin, niin kumarassa he keljuillo. Tosiaankin niin tuossa isossa sillalla oltiin just. Nyt menen sitten tuota pihoa kohti menen. Helvetin kuumakin on siellä niänty. Ei pellolla nyt hirveen lämmin kyllä. Siellä on pellolla on tuota 13 astetta on tällä hetkellä. Hirveen semmonen. Mutta perjantakki on ja tuota takkipäivä ja tuota katella ja Suomena tullaan laiteltu ruvettuvan laittamaan viietin jarrua. Semmosta pihoa kohti männy. Ja nyt sataa. Jaha. Jaha, kotona taas. Katsotaan nyt. Saanko minä noilla osilla mitään aikaa vai enkä minä. Semmonen reissu olisi. Viimeinen Kuopio reissu ennen loman loppua. Perkele.